Tervetuloa Turkistudioon. Tässä jaksossa käydään lävitse yrittäjien tarinaa ja myös sitä, millaisella mallilla tällä hetkellä Turkismarkkina on. Tervetuloa pian 40 vuotta täyttävä turkiskasvattaja Fivurin hallituksen puheenjohtaja Markus Schöholm. Kiitos. Ja tervetuloa juuri äskettä 42 vuotta täyttänyt Mikko Mäkipelkola. saat myös Kyllä. turkiskasvattaja Fivurin hallituksen jäsen. Kiitos. Te olette siis Markus kolmannessa polvessa ja Mikko ensimmäisessä polvessa turkiskasvattaja. Käydään lävitse ihan tähän alkuun, että mitä siellä tiloilla tehdään? Minkälainen, Markus, sun normipäivä on? Mun normipäivä on niin, että heti sen jälkeen, kun on vienut lapset päiväkotiin, niin mennään tuonne tarhalle. Käymme läpi ne kaikki eläimet, niin kuin ne missä ne eläimet on, ja katso, että ne voi hyvin. Ja sitten aloimme se omu rutiini ja ruokkiin mennä ajaa niillä kaikilla ruokaa sitten. No Mikko, sulla on tällä hetkellä vähän eri tilanne, mutta... Tuota... No, meillä on lintuinfluenssa takia tarha tyhjeni ja tuota, silloin kun vielä eläimiä oli, niin aamurutiinit tuota, kuuden aikaan tarhalle. Ja tuota, siinä sitten, kun meillä oli kaksi työntekijää siellä, niin niille vähän käskyjakoa ja jokainen lähti omille tuota, alueelle sinne tarholle eri varjotaloihin ja osa meni minkkihommiin ja osa kettupuolelle. Että aika lailla samoin kuin Markus, että eläimet aamusta ja sitten ruokitaan. Onko Markus teillä kans sekä minkkiä että kettuja? Joo, meillä on semmoinen kombi, kombitarheet, minkki ja kettua. miten niistä eläimistä huolehditaan käytännössä? Mitä se niinku tarkoittaa, se, kun pidetään eläimistä huolta? Mitä se se. No, sillä? ainakin itse niinku näen sen, että ne, on niinku, et ne voi hyvin, ne ei ole mitään niinku vammoja eikä mitään, ja, ja, ne syö hyvin ja, ja, ja niinku kasvaa hyvin. Et se on se, se tärkeä minusta. Joo. No. Entä Mikko? No elämistä näkee päälle päin, että voiko se hyvin vai huonosti. Että kyllä se, niin kuin jos se on tuota huonosti voi eläin, niin sitähän pitää sitten ruveta tutkimaan, että mikä sillä on. Että kyllä se, niin kuin, sehän on sitä hyvinvoiva eläin, että kun se ruokitaan hyvin ja vedet, vedet toimii hyvin ja kaikki, niin sitähän se on. Kuinka monta kertaa päivässä ruoka elämille annetaan? No, meillä on niin kuin pentuomisaikana minkitajetaan niin varmaan kolme-neljä kertaa ja kettu kolmisen kertaa. Markus, sama homma. Kyllä se aika lailla sama homma. Joo. se pennun pitää saada hyvä, hyvä lähtö sinne, Joo. kun se rupeaa nauttimaan oikein niin kunnon ruokaa. Joo. Kuinka tavallista se on, että sit huomataan päivän aikana, että joku eläin ei voi hyvin? Määrät on tietysti aika isoja. Joo, no meillä on tänä vuonna noin 10 000 minkin pentuja, ja 10 000 etun pentua. Että kyllä, kyllä ne pitäisi tarkasti käydä läpi ja, ja niin kuin, vaikea sanoa määrästä, mutta kyllä tietysti joka päivä on joku eläin, kun tarvii joku mm -hmm. erikois... Niin kuin, Hoito, että siirretään se erikseen tai että pistetään joku, joku semmoinen rokote päällä tai jotain. Joo. No se oli Mikko tosiaan aika raju tilanne. Lintuinflansa kesällä 23. Määrättiin kaikki, kaikki eläimet lopetettavaksi ja ruhot piti hävittää. Minkälainen paukku se oli, kun se tuli se no, Kyllähän silloin aluksi, kun itse rupesi sitä, niin kuin selvittämään sitä tilannetta, mikä niillä on, kun ne minkit rupesi niin kuin kuolemaan. Ja sitten löytyi muutamia kettujakin, että kyllä se niin kuin jos nyt suoraan sanotaan, tosi rankka kokemus on, että en, en kyllä halua kellekään sitä tapahtuvan enää muille tarhaajille. Että onhan niitä 70, yli 70 tarhaa, jolla se tuli. Että mä uskon, kaikki on käynyt tosi kovan koulun kyllä sen, sen pohjalta. Millä tavalla se prosessi meni? Siis sä sanoit, että sä otit itse yhteyttä, että jotain on siis tälleen... Siitä rupesi kuolentumaan enemmän niitä elämiä. Ja vaikka oli aivan terveen näky, niin kuin hyvinvointisia isoja, isoja tuota, pentuja, niin ne oli niin pentuaikana. Niin ne oli aika isoja jo ne pennut, että niitä rupesi kupsahtelemaan. Niin sitten otin eläinlääkärin yhteyttä ja sitten niitä vietiin tutkittavaksi ja se selvä sen kautta. Oliko se samalla kertaa sitten selvä homma vai tuli no se ei niin kuin... ollut vielä, että sitä tutkittiin ja sitten niitä rupesi löytyä muualtakin, niin sitten ne tuli siihen lopetetaan. Minkälaisista summista siinä puhutaan taloudellisesti? No onhan se ehkä meidänkin kohdalla, niin kyllä siinä vaan puhutaan miljoonista. Että kyllä se niinku tosi kova paukku oli niinku meikäläisen kohdalla. Mm. Että sitten, että sä saat niinku sitä jalostustyötä, hän saat saa ikään takaisin rahallakaan. Se on, niinku, sen takia se on niin kova niitti. No nyt on siis vuosi mennyt siitä pyöreästi, kun ne... No se on niin tulee elokuun alus tulee mitä sä oot tästä välissä tehnyt? No siis. <laughs> koittanut selvitä. Niin, koittanut selvitä ja tuota, hoitaa ittiensä ja tuota, uimaskäyty ja siis kaikkia Joo. tenavien kanssa touhattu. mitä ei ole itse ennen nyt tehdä. Joo. Saat sen... siitä nyt korva, saanut siitä korvaukset? Siis vai? on tullut, on tullut niinku niitä tuota ennakkokorvauksia. Nyt pitäisi tulla näinä päivinä varmasti ne lopulliset. Jaa. Ja meinaat se jatkaa toimintaa? Kyllä mä no. Ei auta. Paljon In... on panostettu. Niin. <laughs> investoinnit niin, on tehty. Investoinnit niin... on niin kovat. Mäkin olen sinne varmasti pari miljoonaa euroa laittanut siihen tuota, tilaa rahaa. Niin ei sillä oikein niin kuin muuta käyttöä ole. Mm. Tuleeko se saman tien samassa mittakaavassa vai lähdetään? No se ei, sen? varmasti lähdetään vähän niin kuin, tuota, pienemmällä määrillä. Joo. tilastojen mukaan Turkisella työllistää Suomessa 1500 henkilöä tuo vuotta, kun lasketaan niillä, niillä tota noin, niin mittareilla. Minkälaisia töitä, Markus, siellä on tarjolla? Mitä, mitä siellä tehdään siinä arvoketjussa? No siellä on mon monenlaisia. Tietysti se itse tarha, minen on, että pitää huolta niitä eläimiä ja kaikki. Mutta sitten meillä on ne koko ketju. Meillä on rehukeittiöt Pohjanmaalla, mitä työllistää paljon väkeä. Sitten meillä on ne huutakauppat ja ne nahkottamot. Eli siellä on niinku mon mon monta eri vaihe, mitä työllistää. Ja mitä mä aina on nostanut esille on niin esimerkiksi meidän oma tilalla niin varmasti joka toinen mopo poika on käynyt meillä kesätöiksi, että en tiedä onko ne muka, <coughs> niissä luvuissa mukana, mutta aina kesällä on niin paljon töitä, että mä yleensä työllistää kolme 4 niin kesätyön plus niitä Että Sekin on tärkeää. <coughs> Mitäs nuoret on tykännyt kesätöistä? Kyllä ne aina on viihtynyt ja tietysti kun on mopo, mopo ei käy tulossa, niin pitäisi tienata että ne rahat että ne pystyy sitä mopoa ostamaan. Että kyllä ne aina on ollut ihan innoissa. Jaa. Mainitsit jo toi huutokaupan, Sakafursin huutokaupasta voi ostaa nahkoja. Voiko sinne kuka tahansa mennä? Voiko mä esimerkiksi mennä ostaa niitä nahkoja? Siis sä täytyy ensiksi rekisteröidä, eli siellä on semmoinen ostajarekisteri, että se pitäisi rekisteröidä, että se saa joku ostajan numero. Ja sen jälkeen sä oot ihan tervetuloa niin ostamaan nahkoja. Jaa. Siinäkin aika paljon suhdannevaihteluita on ollut. Välitysmyynnin arvo oli viime tilikaudella 352 miljoonaa euroa ja viimeisen kymmenen vuoden jaksolle mahtuu siis kaikenlaista. Välillä niitä on myyty liki miljardilla eurolla. Se oli 2013 vuosia ja synkimpinä koronavuosina jäätiin noin 160 miljoonaan. Sekin vaikuttaa aikamman ihmisen työhön. Mm. Tuommoinen vaihtelu. Kyllä. Ja. Millä tavalla tällä hetkellä, jos ajatellaan niin kuin hintatasoa ja tässä on markkinat, Kiina oli jossain vaiheessa aika lailla heikko, mutta eikö Kiina mene aika paljon? Nahkoja. Siis Kiina on meidän tärkein markkina-alue. Mä luulen, että varmaan lähes 90 prosenttia meidän tuotantoa menee Kiinaan. Että kyllä se, se merkitsee paljon. Joo. Kannattavuusongelmasta on puhunut. Onko Mikko tuottaja tällä hetkellä tyytyväinen nahkojen hintataso. No mä uskon minkki että rupeaa olemaan tyytyväisiä. Että kettu, kettu puolella, Pitkäkarvasella, niin siellä on varmasti niin kuin parannettavaa vielä sen, sen suhteen. Että ehkä se oli niin kuin tuo... Niin kuin muillakin aloilla tuo korona, niin siitä ei olla vielä toivottu välttämättä niin kuin kunnolla tälläkään alalla. Että kyllä se, niin kuin, mä uskon, se on meille niin kuin pahin, mitä on varmaan tapahtunut. Entäs Ukrainan sota? No kyllä siis se kyllähän vaikuttaa. sekin on varmasti. Ja. Kyllä se on varmasti näkyi silloin 14 vuonna, kun Krimille mentiin. Että siellä oli ensimmäiset merkit. Ja tietysti tärkeän niin meidän... <coughs> elinkeinolle on se Venäjän markkina, ja se on tietysti nyt vähän hankala sekin, että se, sitä kautta niin se vaikuttaa. Venäjälle ei kumminkaan myydä täältä ei. suoraan. Joo. Mutta... Pandemia jäljet näkyy yhä. Niin, niin Kyllä toteuttaa. mä oon ainakin sen mielin. Mitä Markus on mieltä? Kyllä mä oon samaa mm. mieltä. Joo. Öö, Köpenhagen Furs, siis uutisten mukaan, eli Saaka perinteinen kilpailija, niin piti nyt kesäkuussa viimeisen huutokauppansa. Mistä tota se Tanskan alasea johtukaa? Miksi tehdään näin? Se oli silloin 2019, kun ne sain sitä korona -minkkeillä. Sitten ajettiin sitä koko minkin kantaa alas Tanskassa ja sen mukaan sitten tietysti se huutokauppa ei ole enää mahdollisuus toimia. nyt ne on myynyt ne vanha varasto pois ja tämä oli nyt se viimeinen huutokauppa. Mitäs tämä tarkoittaa Sagafursin asemalle? Kyllä se tarkoittaa aika hy hy hyvin minun mielestä, että nyt se on ainoa, ainoa niin kuin iso huutakauppana täällä länsimaissa, että kyllä meillä sinänsä odotan innoilla, että mitä se nyt tapahtuu tämän jälkeen, kun me ollaan ainoa iso huutakauppa Maailman suurin mutta se on joo, nyt tällä hetkellä Turkissa. Todella iso mahdollisuus minun mielestä. Niin, se pitää nähdä noin. Joo. Mihin kaikki maihin Turkiksi jää siis myydään huutakaupasta? Siellä on monta eri mutta tietysti Kiinaa, Koreaa sitten on Turkki, menee paljon ja niitä Italia ja Espanjaa niin muottitaloille menee. kyllä sillä on todella laaja alue, mihin ne menee. No moni brändi on luopunut aidosta turkiksista. Vielä menee esimerkiksi Yhdysvaltoihin? Menee. Ja sitten meillä on täällä, Euroopassa se LVMH, mikä on Fendi, on se tunnettu brändi, niin kyllä ne edelleen ostaa meiltä nahkoja. Joo. Miten se Mikko näet tämän elokuun jälkeisen ajan, minkä, miten se suhtaudut siihen, että kun on, on pandemia jälkeen vielä ja on, on tota, vielä toi hyökkäyssota Ukrainassa päällä, niin minkälaisen mielin sä oot lähdössä siis toimintaan kyllä ajamaan? Itse positiivisen mielin, että ei se niinku, ei olla luovuttamassa, että se niinku pohjalainen periksi antamattomuus <coughs> ja hulluus, niin eikö se kumminkin vielä löydy itsestä sen verran, että lähdetään toimintaa jatkamaan. Joo. Hieno homma. Onko jotain uusia ostaja tai käyttä, käyttäjäryhmiä nyt liikkeellä, koska mainittiin äskettäin tosiaan, että jotkut brändit on luopunut Aidosturkiksista, niin onko uusia tullut tilalle? No kyllä täytyy sanoa, että kun oli siellä Vantaalla viime huutokauppa aikana, niin kun seurattiin niitä ostajia, kun tuli vastaan, niin paljon nuoria kiinalaisia oli kyllä, kyllä siellä. Et se se niin kuin lupa hyvältä, että niin kuin koko ajan tulee näitä uusia yrittäjiä mukaan. Ja... ja, ja lisää niitä käyttöjä, niin ei ole enää vaan semmoista vanhaa perineinen turkitakki, mitä ne valmistelee, että sustus, siis niin tyynyt ja kaikki, niin kuin, vaikka mitä, että kyllä siihen on hirveästi käyttöä aidosti tuntuu, että Suomessakin nuorten keskuudessa on lähtenyt, niin kuin, yksikin nuori kaveri oli siellä Saakavurssilla, joka on niin kuin, perustanut oman tuota, Instagram-sivut ja suunniteltu huppari ja siihen liittänyt Turkista. Ja, et siellä on niinku se, se sukupolvi näyttäisi niinku paremmalta, ne haluaisi käyttää Turkista. Vaikka ehkä niinku oma, mie oma fiilis on ehkä se, että nimenomaan se sukupolvi ei ehkä halua. Niin että. kyllä. Mm. Mutta onko se nyt se Z-sukupolvi, mm. mistä ne puhuu? että Tämäkin oli kaveri, oli 17-vuotias. Silloin oli niinku tosi tuota, niin, niin itse varma tunne tästä hommasta, että hän niinku vielä ja halusi tehdä niin turkiksesta. Ä, sertifikaatteista tietysti puhutaan ja, ja kierrätysturkiksesta, niin, niin onko niilläkin oma sertifikaatti nykyään? Joo. Miltäkin? Itse asiassa Joo. meillä on oma tämä Suomen FIFYR-sertifikaatti, sitten on eurooppa lajuna tai Velfyr, että meillä on kaksi eri ja molemmassa me, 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 ollaan mukana. Itse asiassa mä vaatii, Saga Fyrs vaatii, että sä oot sertifioitu tila, että ne ottaa sun nahat niinku vastaan. Mitä se näissä kierrätysturkiksissa tarkoittaa, vintage Turkissa se sertifikaatti? No se, se on niin vanhaturkiset, vanha turkis, että ei se niin suoranaisesti vaikuttaa siihen, mutta mä näen sen niin semmoinen kokonaiskuva, että kun ne käyttää ne vanhat turkikset, niin se, sit syntyy lisää kysyntää niin meihin, me, turkiksi kanssa. Mikä Mikko sun näkemyksen mukaan tuo sertifikaatin saaminen esimerkiksi, onko se, onko se ihan hyvällä tasolla, onko se liian helppoa, liian vaikeaa? Siis mun mielestä kunnes. se on niinku sellainen kuin sen pitää olla. että Siinä niinku katsotaan se, että ne on, systeemit on kunnossa. Niin ja tarhan se yleisilme ja eläimet, ja, että ne voi hyvin. Ja. Että kyllä se mun mielestä on niinku hyvä, että siellä käydään siellä ulkopuolinen taho siellä niin Silloin sille saadaan niinku se hyöty sille Se on oikeasti sertifikaatti, että sitä niinku tutkitaan ja katsotaan sitä tarhaajan työtä. Mitä kaikkea siinä tutkitaan sitten niinku ihan kun ne tulee ihmiset, ketkä sitä sertifikaattia varten on siellä, niin mitä kaikkea ne katsoo? No siinä katsotaan just niin että vedet toimii, häkin kunto, sitten sen eläimen käyttäytyminen, sitten on virikkeet. Ne virikkeet ja sitten on ne kaikki kirjanpitot, että jos on jotain lääket käytetty, että mihin ne on käytetty ja millä määrällä. Huolleisuuskirjanpito, kaikki tällä. Yleisillimekki ja kaikki niin kuin että onhan se hyvä, kun siellä ulkopuolinen taho käy. Kyllähän se mm -hmm. monesti se, kun sä yksi oot siellä tai on työntekijöitä, niin monesti siellä voi näkyä niin kuin sellaista, että et ole kiinnittänyt huomiota sitten kun se ulkopuolinen taho tulee. Niin... Ja sitten se on ainakin läpinäkyvää. Mm. Kuinka läpinäkyvää se teidän mielestä tänä päivänä on tuo toiminta? Esimerkiksi viranomaisten kanssa toiminen yhdessä? No minusta se on ihan riittävästi, koska se ei ole kuitenkin niin kuin meidän oma, oma porukka, että se on niin Ri, mitä se sanotaan, niin riippumaton, mm. kun, kun, käy, että sinänsä, niin kun se on ihan, ihan läpinäkyvää. Joo. Sitten mulla on ollut itsellä vielä se, niin se sellainen, sit, sitähän nyt yritetään tähän meidänkin järjestelmään, että mulla on ollut itsellä niin käy joka vuosi, kävi kun eläimiä, niin eläinlääkäri tarkistamassa siellä tarhalla, että kaikki on kunnossa. Ei tehdä pimeää hommaa siellä, vaan niin itsekseen salaa ja niin, sitten joku ei, tulee niin katsoa, vaan että on. Joo, mm, kyllä. Joo teillä tuntuu olevan ihan tota, tulevaisuuden näkymät ihan positiivisesti. Kyllä. Ja täytyy sanoa nyt, kun on ollut nämä viimeiset huutakaupat tässä kesäaikana ja nyt rupeaisi tuntua, että tämä markkina on vähän niin kuin balanssissa. Että se, se on aina, se on niin raaka tämä, että se on se tarjonta ja kysyntä, kun niin kuin ohjaa sitä hintatasoa. Ja nyt meillä on niin kuin todella hyvä tilanne ensi vuodelle esimerkiksi, että se kysyntä on paljon isompi kuin sitä tuotantoa. Että sinänsä mä olen aika positiivinen. Sullekin hyvä tilanne kuulla tolleen. Kyllä mä luotan. <hätä> Kyllä mä luotan, joo. Hienoa. Kiitoksia Mikko ja Markus Kiitos. Kiitoksia.